Moi ja tervetuloa uuden videon pariin ja tervetuloa tällekin kanavalle. Mä tulin tuon vanhemman liigan kanssa tässä tallilla käymään. Mä otin se tähän avuksi alustan vaihtoa. Sit voisi olla oiva apu vaihtaa alustaa, mutta tässä tuli muutamia ongelmia. Täällä on ollut salossa ainakin semmosia pakkasia, että tattis ja terve. Mulla on kaikki tää niinku kaikki aineet jäätynyt täällä tallissa. Ja niin poispäin. Ja Toyotan oli tarkoitus laittaa toi vakioalusta, kun se ottaa niin monessa paikkaa kiinni. Mä voin vaikka näyttää ne paikat teillekin, missä se ottaa kiinni, mutta tässä tuli yksi ongelma. Mä purin silloin tän yhden iskarin, mutta en mä löydä mistä jousipuristimia, enkä mä sit viittynyt nyt iltahämärällä töissä lähteä käymään, että mä käyn sieltä hakee noi jousipuristimet. Enkä sit viittynyt lähteä nyt illalla sinne töihinkään laittamaan, jos tulee tiedäksä joku takapakki, niin mä sitten viitin autoani sinne jättää keskellä viikkoa. Mutta kuitenkin olisi tarkoitus laittaa nimenomaan toi vakioalusta tähän Toyotaan kiinni, kun tännekin luvattiin nyt semmonen lumimyräkkä. Ja nyt kun se jättää osuudut takapuskuriin ja putki kiinni hidastetöyssyyn ja sitten ottaa noin helmatraapiin hidastetöyssyissä kiinni. Ja ne on vähän oikeastaan semmoisia reittejä, mitä mä joudun ajamaan. Ja sitten kun ei jaksa lähteä pellelemään ja kiertämään muutamia kilometrejä, että pääsee niistä eroon. Se on sitten taas niin paljon lyhkäisempi reitti ajaa niistä. Vien aamu sit on pienimmänkin tonne eskariin. Mut mä luulen, että tää talli jää tähän tältä päivältä. Tosissaan täällä on niin pirun kylmä. Niin kuin viimeksi kun me vaihtiin Pemarin niitä jousia, niin Eskimolla tuli kylmä. Niin tulee nyttenkin. Siellä se näkyy. Ja todennäköisesti näytetään rälläkkää noille jousille, jolle mä nyt löydän jostain madaltavia yläpäitä. Rupee näpitkin jäätyt täällä. Onks sulla kylmä? Joo. On tää vissiin kaikillakin kylmä. Tänne jäätyy. Oispa lämmin talli. Ois paljon helpompaa, jos tämmösiä meinaa harrastella. Tämmösiä tai autojen laittoa. Mut niin mä luulen, että mä vaihtelen alustaa sit joku muu ajankohta. Joudutaan kitkuttaa tällä nykyisellä alustalla. Ja toki mullahan tulee kato leima vastaan tässä Toyotaan maaliskuussa, niin en mä voi en voi mennä tuolla Jariksen alustalla todennäköisesti. Ainakin mitä mä vähän kyselin, niin 50-50 mennä sen kanssa, mut koitetaan saada toi vakioalusta kiinni. Mut me lähdetään tästä tallilta ja ajetaan noi paikat läpi, missä tää Kosla ottaa kiinni. Likkakissa laitettu oikein tallivaatte päälle, että mä oisin laittanut sen möyrimään tuolla auto alle, että vaiheltu vähän alustaa, mut nyt ei natsannut tällä kertaa. Mut lähdetään käymään niissä mahdottomissa paikoissa tällä hetkellä. Ja toki joku varmaan ajattelee, että porukka ajaa matalemmilla autolla. Joo, onhan minäkin ajanut reilusti matalemmilla autolla, mutta toki nyt ei vaan jaksa pelleillä. En tiedä mistä se on tuonne takaraivoa tullut, että ei vaan yksinkertaisesti ei jaksa. Ja sitten se, että ei jaksa niinku lähteä kiertelemään noita kaiken maailman kiertoreittejä. Kun tää tosissaan on tällä hetkellä ainut auto, kun Iidolla meni se polvi ja lähtee nyt polvileikkaukseen, niin sen puolesta myös sitten olisi hyvä laittaa. Toki voisihan mä nostaa sitä alustaa, mutta en mä siis samalla mä vaihdan sen vakion, kun kerran se leima tulee vastaan. Toki kesällähän toi voikin mennä reilusti alempana. Sitten mulla on myös tää Pemarikin ajossa ja toki sekin pitää saada vielä alemmas. Mutta käydään katsomaan ne paikat, missä tää raapii kiinni. On muuten todella liukasta. Noi Toyotan nastarenkat ei pidä sit ei yhtään. Ja joo, olen sakkopaikalla periaatteella. Mulla on auto Inva paikalla, mutta tuskin tähän hätään ketään tulee, kun me tultiin katsomaan tätä yhtä hidasta töyssyä. Missä toi lotio ottaa kiinni? Eli jos salolaisia ootte, niin tosta se lähtee. Tonne se menee, eli tää on jäähalli hidastetöyssy. Tuolta kun tullaan, lähdetään kaupungille päin, niin tossa kohti ottaa takapuskuri kiinni ja putki. Ja sitten tossa puolella edessä, kun mennään tuonne päin, niin ottaa helmaraapiin tuolla.
Katsotaan, jos saadaan vähän tota... Jos saadaan kokonaiskuvaa. Niin kuin siinkin näkee, niin siinä menee yksi auto. Että jonkinlaiset pudotukset on kyllä molemmin puolin. Ja Toyota ottaa siinä kiinni. Mutta en mä tiedä, miten se on mahdollista, että ottaa takapää kiinni. Siellä ottaa tosissaan putki ja sit vissi toi puskuri helma ottaa hiukan kiinni alas tullessa. Ja sitten taas tuolla toisessa hidassa töyssyssä, niin se ottaa raapii auton rungosta itsestään kiittuu suoraan tuosta puskin jalkatiloista. Mut mä en nyt pääse sinne ajamaan, mutta salolaiset tietää. Tuolta kun lähdetään vasemmalle tuolta risteyksestä, onneksi autossa on sentään hiukan lämmin. Täytyy muuten sitten aina käyttää turvavyötä. Tässä on heti ensimmäinen, missä se raapii yleensä kiinni. Tästä nyt käännyttäis tonne vasemmalle, mutta me lähdetäänkin oikealle. Mutta tuolla... Tuolla noin... Elikkä siellä on ne... Suoraan sanottuna pyramidihuijaukset. Ja siitä jos mä ajan, niin ei mulla tuolla pohjan rungossa kohta noita pultteja ollenkaan. Siellä se tosissaan niin kun nalkkaa kiinni, siellä se pysähtyy. Että siellä joutuu vaan kaasun kanssa menemään sen jälkeen. Siinä on ne kaksi hidastetöyssyä, missä tää ottaa kiinni. On se jäähallin hidastetöyssy, missä se ottaa noi takapäät kiinni. Ja sitten oli se pienemmät ne pyramidihuijaukset, vaikka sä ajat kuin reunasta, mutta aina se joutuu toinen helma menemään ja silloin sen alkaa kiinni. Joten se on ihan hyvä syy lähteä vaikka vaihtamaan se vakioalusta kiinni tähän hätään. Sitten tässä autossa kävi muutakin. Siinä roikkuu diskantti. Se oli eskarilaisen, kun mä kävin hakemassa, niin lähti toi diskantti irti teippauksesta ja sitten Natianen löi ton oven kiinni, niin eiköhän toi sitten jäänyt tuohon oven ja ton koelaudan väliin, niin tolleen siinä sitten kävi. Kyllä se ihan niinku kuuluu, muovit vähän kärsis, joten täytyy varmaan niitä vähän ruveta korjailemaan kanssa tässä jossain vaiheessa. Ja sit mun pitäisi tästä Toyotasta myös toi startti nypätä kouraan. Nyt kun on ollut näitä 24 asteen pakkasi, niin tää rääkii niin kovin toi startti. Se on niin kuivan olone, että siellä ei oikein niin pendiksi pääse palautua takaisinpäin. Niin pitäis varmaan ottaa se startti kouraan ja sen jälkeen hiukan rasvoilla sitä ja katsoa, jos se vähän paremmin virkoisi. Mut heti vähän lämpee, ajetaan vaikka tästä kotota tonne kauppaa. Muutama, no sanotaan, että maks 5 kilometriä. Ja sammutetaan ja käynnistellään uudelleen, niin ei se silloin enää pidä häntä muuta poikasta, vaan silloin kun se on joko yön yli auto lepää tai sitten koodaan se työpäivän ajan, niin silloin se saattaa pitää semmoisen rääkäsyäänen, mikä itseään häiritsee tosi paljon, joten se on myös sitten tulossa. Mut nyt lähdetään takaisin tuohon sisälle. Tämän päivän tallit oli talleiltu, ne kävi tosi nopeasti ja odotetaan parempia kelejä tai sitten tehdään työpaikalla tuo alustan vaihto. Mutta tämä klippi jää tähän. Nyt te olette nähnyt sitten nämä hurjat hidaset töissä, mistä tämä pikku Toyota raapii kiinni.